kind of strange if you think about it. Että jäällä täällä, niin it's not a problem if you don't feed those. They can find here in countryside. Että täällä jos niinku jättää ruokkimatta, when you have used to feed them, että kun oot tottunut ruokkimaan. They can find their food täällä maalla. Here in countryside, they can find their food, että ne löytää ruoan. But in the cities, they might die if you stop feeding. Mutta kaupungeissa niin saattaa kuolla, jos ei niin syötä. It's kind of funny and not funny. It's kind of like same with humans. Että se on vähän sama niin kuin ihmisille. Se on tavallaan hauska ja tavallaan ei. In the cities people die if you don't feed them. Että kaupungissa ihmiset kuolee, jos niitä ei syötä. Mutta niin kuin... Walhalla.